Olen muutaman viikon ajan valmistautunut näitä päiviä varten täällä. Rukoilen ja hiljentyen Herran edessä tämän aiheen ympärillä. Tie hengelliseen herätykseen, jota herätystä Suomi kipeästi tarvitsee. Jos otamme Suomen kokonaisuudessaan, ei Suomessa ole hengellistä herätystä. Ei tarvitse kuin katsoa tai lukea mediaa tai mitä sieltä tulee. Suomen kansa elää jälkikristillistä aikaa ja tähän aikaan tarvitaan herätystä ja sen asian ympärillä olen sitten hiljentynyt. Nämä kolme raamattutuntia ovat sellainen yhtenäisyys ja käsitin, että nämä myöskin talletetaan äänitteille ja toivon, että voitte kuunnella ne kaikki, se on kokonaisuus. Ja sitten sunnuntaina tahdon puhua vielä tarkemmin, mitä se koskee minuun. Sillä meistähän on kysymys, sinusta ja minusta. Herra tahtoo puhua meille. Joten tämä on semmoinen kokonaisuus. Olen ollut sananjulistustyössä. Se on minun kutsumukseni. Siihen Herra valitsi minut ja hän tiesi, minkälaista tekoa olen, kun hän valitsi. Ja olen ollut siinä noin 50 vuotta eri puolilla. Ja olen saanut paljon ja arvostan erikoisesti seuraavia edesmenneitä Jumalan pyhiä, koska Jumala antoi minulle sellaisenkin lahjan kuin opetella uusia kieliä, niin olen voinut heidän kielellään tutkia ja lukea. Ja voin mainita tällaisia Jumalan pyhiä, jotka kirjoitustensa välityksellä ovat välittäneet Jumalan sanomaa myöskin minulle. Tällaiset nimet kuin Mauri Viiksteen Suomessa. Arvostan häntä hyvin suuresti. Olin Afrikassakin hänen kanssaan yhdessä ja eri tilanteita sitten katselimme. Veli Hartonen, hyvin rakas veli, joka on jo taivaan kodissa, niin kuin Viiksteenkin. Ja sitten veli Frank Mangs, taitaa olla ainoa vapaiden suuntien saarnaaja, joka uskoon tultuaan kävi kasteella, joka on puhunut Turun tuomiokirkossa. En tiedä, onko kukaan muu vapaiden suuntien puhuja siellä saarnannut, mutta Frank Mang saarnasi. Ja sitten on veli A.W. Tozer. Asuimme Kanadassa samassa kaupungissa, missä hän oli. Pahoittelen, että silloin ei ollut paljon tilaisuutta kuunnella häntä, mutta hän on yksi tunnetuimpia tämän ajan kirjailijoita. 20 eri kielelle on käännetty satoja tuhansia, jopa toista miljoonaa kirjaa. Muutamia kirjoja on myöskin suomeksi ja arvostan suuresti näitä, kun paikan päällä saa nähdä, minkälaisia tuloksia heidän työllään on ollut. Sitten tällainen nimi kuin Andrew Murray ja myöskin Watchman Nee, Nee Tuo Shen, kiinalainen veli, joka oli vankilassa uskonsa vuoksi ja vankilaan kuolikin sitten, kirjoittanut paljon kirjoja. Ja voimme sanoa, että kun sitten vallankumous tuli ja ulkolaiset ajettiin pois Kiinasta, niin se työ, jota Watchman Nee oli tehnyt, ne pikkuseurakunnat, jotka olivat menneet maan alle, ne selvisivät kaikista parhaiten. Ulkolaisjohtoiset työt, järjestöt, kun sieltä vietiin ne ulkolaiset huiput pois, niin vaikeuksia tuli. Mutta tämä niin kutsuttu pikkulauma oli se, mitä Jumala voimallisesti käytti. Ja tuollainen nimi tulee myöskin mieleeni, K.A. Cargill. Hänen kirjojaan on myöskin suomen kielellä. Tietääkseni Ristilvoittokin on kustantanut joitakin. Saksalaissyntyinen, Venäjällä elämäntyönsä tehnyt Jumalan pyhä. Ja on muitakin. Mainitsen nämä, että näillä tunneilla varmaan tiedostamatta ja joskus tiedostainkin, niin välitän niitä ajatuksia, jotka he ovat kirjoissaan antaneet. Ja jos minä toisin esille jotain niin uutta, että kukaan ei ole koskaan tuonut, niin pelkäänpä, että minä olisin väärässä. Ja olen jakanut tätä hiukan ensiksikin. Kun me pyrimme herätykseen, tieherätykseen, jota me kaipaamme. Ja meidän on hyvä pysähtyä näkemään, ja on toivottukin, että täälläkin puhuisin niistä
sanoisinko harha teistä, joita pitkin me olemme yrittäneet, minä mukaan lukien, olemme yrittäneet saada aikaan herätystä. Ja tahdon niitä ottaa esille. Hengellinen herätys vaikuttaa ihmiseen kokonaisvaltaisesti, mutta jos se on vain sielullista, sielullinen herätys, se on yksi aikamme suurimpia eksytyksiä. Tarvitsemme hengellisen herätyksen. Sitten jotain rukouksesta ja palvonnasta ja ylistyksestä, aiheita, kun niitä toteutetaan väärällä tavalla, ne johtavat joskus täysin harhaan. Sitten tämä karismaattisuus. Kuinka monet eilen illalla satuin tuolla ystävien kodissa näkemään televisiosta? Kuinka monet teistä näitte televisiosta eilen illalla tuon karismaattisuutta käsittelevän ohjelman? On täällä useampia. Se on järkyttävää, mutta se on myöskin totta. Hyvin paljon totta. On monia niitä asioita, jotka he ottivat esille. Me emme voi puolustaa. Me joudumme painamaan päämme alas ja murheellisena todeta, että me emme valvoneet, kun kaikki tällainen, joka ei ole Jumalasta, rohkenen sen sanoa, on vallannut alaa. Ja nyt me uskovina me tarvitsemme sellaista tilannetajua. Ja minä arvelen, että kaikki te olette uudesti syntyneitä Jumalan lapsia, ja Jumala tahtoo johdattaa meitä eteenpäin tiellä herätykseen. Me tarvitsemme oikean tilannetajun. Joskus, jos joku sairaus, tulehdus on edennyt meidän kehossamme, tarvitaan antibiootteja taistelemaan niitä vastaan. Mutta sitten on tilanteita, jolloin täytyy ennakolta, vaikka ei vielä ole sitä, vaikka ei ole poliota, annetaan rokote sitä vastaan ennakolta. Ja näin meillä sanan julistajina on suuri vastuu Jumalan edessä tuoda ja viipyä Herran edessä, että me ymmärrämme sen tilannetajun, mikä on. Nyt olen nämä aiheet, joita käsittelen täällä. Minulla on kirjoja näistä. Tuolla aulassa taitaa olla sellainen laatikko näitä kirjoja, kahta eri kirjaa. Ja sitten siinä on kolmas pienempi vihkonen, joka on tarkoitettu ennen kaikkea annettavaksi uskosta osattomille. Se ei ole uskovien mikään viihdekirja. Mutta jos haluat tuollaisen välineen, jolla lähestyä uskosta osattomia, voit ottaa, lukea ja sitten antaa jollekin toisille. Niin kuin kaikki nämä kirjat, jotka ovat siellä, minä en myy niitä. On jo vissiin toinen, kolmas painos, neljäs painos, otamme yhteen nuo kirjat. En myy niitä, mutta on ystäviä, jotka ovat halunneet osallistua painatus- ja postituskuluihin, mitä on ollut, ja he ovat välttämättä halunneet sitten antaa jotain. Minä en täällä jaa kenellekään sitä pankkitiliä, joka on sitä varten. Se pankkitili suljetaan heti, kun kulut ovat tulleet, mutta siellä laatikon yhteydessä on kai joku pieni laatikko. Jos koet, ei tarvitse, ihan vapaasti saat ottaa. Ja toivon, että jokainen, joka ottaa, välität sitä eteenpäin. Mutta jos koet, että haluat antaa jotain tähän kirjallisuustyöhön, johon Herra on minut kutsunut, niin voit laittaa sinun pienen uhrisi sinne. Se ei ole hinta noista kirjoista, mutta näin osallistut tähän työhön. Tilannetaju. Jeesus sanoi, te sanoitte, että tänään tulee raju ilma, sillä taivas ruskottaa ja on synkkä. Taivaan muodon te osaatte arvioida, mutta aikain merkkejä ette osaa. Mutta heti tässä jo tahdon sanoa, että minä käytän tätä Raamattu kansalle -käännöstä ja myöskin tätä Kirkkoraamattu 33-38. Kirkkoraamattu 92 en käytä. Se on luterilaisen kirkon teologian tekemä selitysopas, jossa on ihan perustavaa laatua olevia virheitä, vakavia virheitä, riippuen kirkon teologiasta, mutta jääköön se siihen. Niin teille tulee kaikille varmasti paljon kysymyksiä, mutta otetaan nämä kysymykset lopussa, niin pääsemme etenemään näissä aiheissa. Ja kaikista paras on, jos laitatte paperille sen kysymyksen selvästi, niin minä en sitten vastaa semmoiseen, mitä te ette edes kysyneet. Joskus käy niinkin. Tilannetaju. Jeesus sanoi, että
Sään te osaatte katsoa sieltä, mutta aikojen merkkiä te ette osaa. Tajuammeko me tilanteen, missä me elämme? Pari viikkoa sitten Atomi ydintiedemiesten järjestö siirsi nyt torstaina 21. tammikuuta tämän symbolisen tuomionpäivän kellon puoli minuuttia lähemmäksi keskiyötä. Se on nyt 2,5 minuuttia vailla keskiyötä. Ja vertauskuvallisesti tämä kello kuvaa sitä, kuinka lähellä ihmiskunta on tuhoutua tällä planeetalla. Eivätkä nämä miehet olleet ketä tahansa, vaan päätöksen tämän kellon siirtämisestä teki työryhmä tiedemiehiä, ja ryhmään kuuluu noin 15 Nobelin palkinnon saanutta ydinfyysikkoa ja tiedemiestä. Ja syynä on yleismaailmallinen turvallisuuden ilmapiiri. Monenlaisia. Nyt on atomiase on levinnyt, en muista miten monilla niitä on jo. Pohjois-Korea uhittelee näillä päivinä. He ovat tehneet kokeita jo ydinaseilla ja he ovat tehneet kokeita mannerten välisillä ohjuksilla. Ja kaikki tuo, nämä viisaat ymmärtävät sen, että ihmiskunta on lähellä tuhoutua tällä maaplaneetalla. Ajatelkaa, kun tuhannet atomiaseet, kun yksi ainut vetypommi pudotettuna Etelä-Suomen ympärille, niin se tuhon halkaisija on 200 kilometriä, siltä kaikki menee, yksi ainoa pommi. Me emme käsitä näitä, nämä ydinfyysikot pelkäävät ja ihmiset pelkäävät, mitä tapahtuu. Tällaiset, niin kuin tämä Donald Trumpin ydinasekommentit ja Pohjois-Korean ja muualla. No, me luemme ja ajattelemme, eihän meillä hätää, me päästään pois. Mutta onko meillä oikea tilanne taju tästä? Jokainen ihminen, jonka me näemme, on eräänä päivänä joko taivaassa tai helvetissä. Se on sanan ilmoitus. Ja nyt sananlaskujen kirjassa sanotaan, olen muuten tallentanut tänne muistiin nämä sanan kohdat, niin ei mun tarvitse sitten Raamattua larata, vaan mulla on ne tulostettuna tänne näille arkeille. Ja täällä sananlaskujen 24.11 sanotaan, pelastan ne, joita kuolemaan viedään, pysäytän ne, jotka surmapaikalle hoippuvat. Jos sanot, katso, emme me tienneet siitä, niin ymmärtäähän asian sydänten tutkija. Jokainen ihminen, naapurimme siinä seinän takana, työpaikalla, missä tahansa koulussa, jokainen on eräänä päivänä joko tahi näistä kahdesta paikasta. Hätä ja tuska maailman suurempi on kuin luullahan. Ken tahtoo kärsivää auttaa? No Jeesushan on vastaus, palaan tähän myöhemmin. Missä olet muuten nähnyt Jeesuksen kävelevän täällä Pielaveden teillä kaduilla? Olen monta kertaa kertonut ja kerron sen teille jälleen. 2-vuotias meidän tyttäremme, pojan tytär, 2-vuotias Iida tuli suuren suomalaisen temppelin tilaisuuteen vanhempiensa kanssa. Ja niin kuin täällä on tuo aula ja lasiseinä oli sielläkin, paljon isompi temppeli. Ja kun he tulivat sieltä sitten siitä aulasta tänne kokoussalin puolelle, niin tämä 2-vuotias Iida pysähtyi siinä, kun ihmisiä oli jo tullut, vaikka tilaisuus ei ollut alkanut, mutta monet kuulivat, kun pikku tyttö katsoi ja sanoi, no missä se Jeesus nyt sitten on? Kyllä me käytämme niin huolimattomasti. Ja nyt koko ajan, kun minä puhun, tämä saarna kokonaisuudessaan on myöskin minulle. Jos ei se sitä olisi, turhaan minä puhuisin. Me olemme kaikki yhdessä samassa veneessä. Uskon teihin, että te olette uskovia, mutta Herra tahtoo käyttää meitä. Missä se Jeesus sitten on? Me voimme käyttää fraaseja. Hän on sama eilen ja iankaikkisesti on. No entä sitten? Miten tästä eteenpäin? Näillä tunneilla otan aluksi niitä harhateitä, joihin olemme käyttäneet aikaamme ja energiamme ja varojamme ja kaikkea. Ja nyt kun puhun näin, tarkoitan kaikkia yhdessä Jumalan kansaa Suomessa. Ja joka täällä kokee, että Jumala puhuu sydämelle hyvää, mutta en erikoisesti tähtää, en tunne tilannetta tässä seurakunnassa, mutta Herra tuntee ja tietää.
ja rukoilen sellaista pyhän hengen täyteyttä, että voin oikeassa rakkauden hengessä tuoda esille, joka koskee koko Suomen Sionia ja tätä kansaa. Parannus. Meidän pitää tehdä parannus. Tuossa avasin yhden kirjan, mikä mulla oli, ja se avautui tällaisesta kohdasta, kun täällä puhuttiin synnin tunto. Mehän ajattelemme syntiä monta kertaa, että se on niitä karkeita syntiä sellaisia, ja ahneet ei peri Jumalan valtakuntaa. Moni uskova ei näe esimerkiksi ahneutta syntinä, ja monia tällaisia asennoitumisen syntejä. Mutta kun Pyhä Henki tulee, Pyhä Henki ensiksi vakuuttaa todeksi synnin. Ensiksi se, että syntyy pohja, mille sitten rakentaa lisää. Uudesti syntymisessä ei ihminen voi uudesti syntyä, jos ei synti tule synniksi ja sitten armo tulee armoksi. Ja toinen oli tässä, vakuuttaa todeksi, kun me pyrimme, vakuuttaa todeksi synnin, kun me kuljemme pyhityksen tietä. Sitä tietä, josta Raamattu sanoi, että ilman pyhitystä ei kukaan ole näkevä Herraa. Toisen sanoen, meillä voi olla oppi, mutta jos ei se ole muuttanut elämää, siitä on voinut tulla laki ja me kipuilemme lain alla, eikä mistään ole mitään voimaa. Mutta kuitenkin se alkaa siitä, että Pyhä Henki vakuuttaa todeksi synnin, kun me pyrimme pyhitykseen. Ja kun nyt on tämä aihe esillä, kun me kaipaamme herätystä, rakkaat ystävät, tahdon sanoa sen niin rakastavasti kuin kykenen. Pyhä Henki tulee ja vakuuttaa todeksi ensiksi synnin. Minä en saa sitä aikaa. Minä julistan, minä puhun se, mikä Jumala on sydämelleni laskenut näiden menneiden viikkojen aikana. Ja uskon, että Jumalan Pyhä Henki on paikalla. Kun tänne tulin, minä rukoilin, että Herra, nyt minä tarvitsen tässä tilaisuudessa tulla täytetyksi sinun hengellesi. Minulla on monta kertaa se ollut sellainen ajatus, että kun mä menen rukouskokoukseen, niin siellä se tapahtuu se humahdus ja mä oon täynnä Pyhää Henkeä. Sitten mä lähden pois ja huomenna ei ole mitään missään. Ei Raamatun Pyhällä Hengellä täyttyminen ole tällaista. Tästä puhun myöhemmin. Rukoilin, että Herra voisi täyttää minut Pyhällä Hengellä niin, että tämä sana olisi elävää. Ja saavuttaisi ei vain täällä ylhäällä, vaan saavuttaisi sydämen, sillä sieltä elämä lähtee. Myöskin se elämä, joka ilmenee herätyksessä. Kun Jumala antaa herätyksen, se alkaa mielenmuutoksesta. Muuten varmaan tiedättekin tuo parannussana, kyllä kun sitä on niin paljon opetettu, niin sen pitäisi kaikki tietää. Mutta Suomen kansa yleensä ei tajua, mitä parannuksen teko on. Kuunnelkaapa. Poikkeuksetta joka ikinen kerta Uudessa testamentissa, kun puhutaan parannus tai tehdä parannus, se on mielenmuutos tai muuttaa mieli. Jumala vaikutti pakanoissa parannuksen, on suomenkielisessä Raamatussa. Jumala vaikutti heissä mielenmuutoksen. Ja kuinka se tapahtui? Jumalan sana tuli ja paljasti sen, missä täytyi muuttaa mieli. Toisin sanoen, joka kerta, kun me tulemme Herran huoneeseen, me tulemme, että Herra voi muuttaa meidän mielemme. Jos ei ole mitään kiitosaihetta, niin Herra tulee ja muuttaa mielen, että tulee kiitosaihe. Se on parannusta. No en mene siihen, se on hyvin laaja aihe. Mutta kun Herra antaa sanansa, se johtaa mielenmuutoksen ja se johtaa aina kuuliaisuuteen häntä kohtaan, jota me rakastamme. Hebrealaiskirjan 11. luku, nämä uskon sankarit, siellä luetellaan heitä monta. Ja sitten kun menet vanhaan testamenttiin ja tutkit, että mitä ne uskon sankarit sitten uskoivat. Vanhan testamentin puolella näistä, esimerkiksi Abraham, Mooses, nämä, ei siellä mainita edes sanaa uskoa ollenkaan. Mitä siellä mainitaan? Jumala sanoi ja he tottelivat, he olivat kuuliaisia. Siinä se näkyi. Lähde maastasi ja isäsi kodista. Hän läksi. Ja hän oli uskon sankari, mutta siinä tuli tuo kuuliaisuus. Uskoa ilman kuuliaisuutta, jonka Jumala vaikuttaa, ei se ole raamatullista uskoa. Se on pään tietoa, se on jotain muuta. Elävä usko on mielenmuutos, joka muuttaa koko elämän. Käytän tällaista kuvaa, joskus käytän nytkin. Teillä on täällä S-kauppa ja K-kauppa on. Ja
minä tulen ja saarnaan teille, jotka menette S-kauppaan. Minä tulen saarnaan teille, että älkää menkö, menkää K-kauppaan. Siellä on parempi palvelu ja halvemmat hinnat ja parempi tavara. Ja kun minä tarpeeksi kauan saarnaan teille, niin teidän mielenne muuttui. Te menitte ennen S-kauppaan ja tuon saarnamiehen ansiosta te käännytte ja menette K-kauppaan. Mitä tapahtui? Mielenmuutos tapahtui. No tietysti tämä on ontuva kuva, mutta tätähän se on Raamatussa aina. Se voi olla kyllä K-kauppaan, S-kauppaan, kumminkin päin. Tämä oli vain tällainen esimerkki. Emme niihin sekaannu. Mutta mielenmuutosta tarvitaan. Ja kun Walesissa oli herätys, se oli valtava herätys. Jumala otti Robert Evansin, nuoren miehen. Varmaan olette kuulleet ja lukeneetkin näistä. On hyviä kirjoja, jotka kertoo. Kun se alkoi siitä, että nämä muutamat nuoret kokoontuivat ja tiedättekö, mikä oli heillä se yksi, kun he huusivat Jumalan puoleen. God bend us. Jumala taivuta meidät. Jumala taivuta meidät. Kun Jumala lähettää sanansa, hän tahtoo taivutella meidän mieltämme sitä sisintä, mistä elämä lähtee. Hän tekee sen rakkaudessaan. Kyllä me saarnaajat voimme yrittää ihan kaikkia muita keinoja niin, että ihmisten mieli taipuisi. Ja joskus voi olla jotain, mutta useimmiten ne suuttuvat vaan. Mutta kun Jumala tulee, tuskan huuto, Herra, taivuta meidät, ja siellä tuli valtava herätys. Jopa niin, että kaivoksissa kaivosmiehet olivat ihmeissään, kun eivät enää kiroilleet, ja kun hevoset, joita kaivoksissa käytettiin, eivät enää totelleet mitään muuta kuin kirouksia, kun niille huudettiin. Ja nyt miehet ei kiroilleet, niin hevoset katsoivat ihmeessä, että mitäs täällä nyt on tapahtunut. Tai sitten Hebridien saarilla. Minäpäs luen nuo sanan kohdat. Siellä oli muutamia miehiä, en muista oliko niitä 5 vai 7. Hebridien saaret ovat tuolta Englannin länsipuolilla, Atlantilla olevat saariryhmät. Ja siellä tuli aikoinaan valtava herätys. Ja se alkoi, kun nämä oli paljon muita, jotka olivat rukoilleet. Ja Jumala otti nämä miehet, oliko niitä 5 vai 7 miestä. Ja Jumala otti nämä miehet ja he olivat sitten päättäneet rukoilla. Ja joku rukoili sitten, taikka joku luki siellä Jesajan kirjan 62 ja 6. Hän luki, eräs heistä luki tämän. Sinun muureillesi Jerusalemi, minä olen asettanut vartijat. Älkööt he vaietko hetkeksikään, ei päivällä eikä yöllä. Te, jotka muistutatte Herraa, älkää suoko itsellenne lepoa. Älkää suoko hänelle lepoa. Ajattele he täällä tämä kirjoittaja Raamatussa, ei Jumalallekaan lepoa ennen kuin hän on lujittanut Jerusalemin ja tehnyt sen ylistyslauluksi maassa. Ja nämä miehet kokivat, että ei seurakunta tässä yhteydessä ole ylistyslaulu siellä Walesissa. Ja he kokoontuvat sitten ja he ovat eräänä iltana siellä. Ja joku heistä sitten avaa tämän psalmin 24. Ja täällä psalmissa 24. Kuka sää nousta Herran vuorelle? Ja kuka seisoo hänen pyhässä paikassaan? Se, jolla on viattomat kädet ja puhdas sydän, joka ei tavoittele turhuutta eikä vanno väärin, hän sää siunauksen Herralta ja vanhuskauden Jumalalta pelastajaltaan. Kun hän oli lukenut tämän siinä toisille, hän parahtaa ja itkien kädet nostaen ylös hän huutaa, Jumala! Onko tämä totta? Ja sanon niille toisille, veljet, jos tämä ei ole totta, niin että me täällä viikko toisensa jälkeen kokoonnumissa, oli sellainen talli, missä he rukoilivat herätystä. Jos tämä ei ole totta, niin tämä on humpuukia. Sitä sanaa ei vissiin nykyään paljon käytetä, mutta semmoista hölynpölyä. Rukous voi olla paikka, jossa ihminen paaduttaa itsensä, kun Jumala puhuu.
Hanna, se on vain puhetta, olkoon siellä, menköön minne tahansa. Siinä kun he ovat, valtava synnin tunto valtaa heidät. Ja se oli alkua sille suurelle herätykselle siellä Hebriidien saarella. Aika rientää, enkä tiedä miten pitkälle näissä pääsen, mutta minäpä luen teille muutamia ajatuksia tähän yhteyteen Frank Manxin kirjasta. Yhden kerran olen elämässäni tavannut Frank Manxin. Arvostan hyvin suuresti hänen kirjojaan. En missään tapauksessa Raamatun yläpuolelle nosta, eikä Raamatun yläpuolelle saa yhtään saarnaa, eikä mitään muutakaan nostaa, mutta Jumala käyttää ihmisiä. Ja otan tästä kirjasta muutamia ajatuksia, jotka olin joskus alleviivannut, ja tämä osui käteeni. Sano, on nimittäin monia itsestäänselvyyksiä, jotka tapahtuvat, jolle me pian saa kokea läpikohtaista hengellistä herätystä. Ensimmäinen tapahtuu on, että monet tunnustavat kristityt kuolevat hitaan, mutta varman hengellisen kuoleman. Monet ovat jo muuten liukuneet rajan yli, itse sitä lainkaan huomaamatta. Heillä on nimi, että he elävät, mutta he ovat kuolleet. Vain korkeuden henki, herätyksen henki, voi elähdyttää meidän toimintamme, opettamaan meitä rakastamaan Raamattua ja tekemään meistä todellisia rukoilijoita. Edelleen, jolle me pian saa kokea todellista hengellistä herätystä, ja ajattelen koko Suomea, sekä me että seurakuntaorganisaatiomme tulemme yhä käyttökelvottomimmiksi, emmekä enää kelpaa alkavan herätyksen välineiksi. Tähän tahdon heti sanoa, minä en usko maailmanlaajuiseen herätykseen. Raamatun sana ei sitä lupaa, niin kuin oli Lootin päivinä, niin kuin oli Noan päivinä. Muutamat pelastuivat. Kun ihmisen poika tulee, löytäneekö hän uskoa maan päälle? Olin Hartwall Areenalla, kun tunnettu sanan julistaja siellä, jota olin itsekin joskus tulkannut, hän sanoi, että Suomi tulee pelastumaan, koko Suomi tulee pelastumaan, koko Skandinaavia tulee pelastumaan, koko Eurooppa tulee pelastumaan. Mun teki mieli huutaa, ei tule. Me tahdomme voittaa kaikkia, jotka Jeesus rakastaa, mutta niin kuin oli aina vain pieni jäljelle jäännös, ne jotka olivat tulleet arkkiin sisälle, ne jotka pakenivat Sodomasta, pieni jäännös. Ja me haluamme olla mukana siinä jäännöksessä. Eri asia on, että Jumala on saanut koskettaa yksityisiä ihmisiä, kun hän sanoi, että seurakuntaorganisaatiot ovat jäykistyneet, ja tehdä yksilöistä aseita itselleen. Sen ihmeen olen monta kertaa nähnyt, ja niinhän se oli Laodikeassakin, mutta milloinkaan en ole nähnyt kokonaisen seurakuntaorganisaation, en ison enkä pienen, kokonaisuudessaan uudelleen nuortuneen. Miksi monet maailman suurista herätyksistä ovat joutuneet luomaan uuden seurakuntajärjestyksen? Katolinen kirkko, luterilainen kirkko ja niin edelleen, ja jokainen herätysliike, aivan sama vaara. Miksi vanhoja kirkkoja ja rukoushuoneita ei voi käyttää ja täyttää uudella elämällä? Kyllä voi, jos Herra saa viedä mielenmuutoksen paikalle ja osoittaa, mikä on se tie. On totta, että herätys usein tuli sellaisessa muodossa, että vanhat kristityt eivät tunteneet Jumalan olevan uudessa liikkeessä. Mutta on myös totta, että vanhat seurakuntaorganisaatiot olivat jäykistyneet niin paikalleen perusteellisesti, eivät kykeneet olemaan herätyksen näkyviä kanavia, ei ollut enää mahdollisuutta mielenmuutokseen. Ei tässä ole kysymys sielun pelastuksesta. On syntiä, joka on kuolemaksi, on syntiä, joka ei ole kuolemaksi. Mutta nyt puhumme koko ajan meistä uskovista, joita hän tahtoo käyttää herätyksen välikappaleina. Emme voi kieltää, etteivätkö monet seurakunnat olisi kylmentymässä. Sitäkään emme voi kieltää, että kylmentyminen on jo monin paikoin tapahtunut tosiasia. Meillä on muisto menneiden päivien herätyksistä, mutta meillä ei ole herätystä tänään. Kerta toisensa jälkeen on käynyt uskovien nuorten kanssa keskusteluja, ja he ovat hämmästyneenä kysyneet, että mitä sinä puhut, mikä se herätys on?
Olemme kuulleet, että sellaista on, mutta onko tämä nyt sitä? Toisinaan on kuitenkin niin pitkälle menty, veli kirjoittaa, ettei olla edes kiinnostuneita hengellisestä herätyksestä, ei ainakaan käytännössä. Sanoppa, miten siis ihmiset, jotka eivät tiedä, mitä herätys on, eivätkä ole siitä kiinnostuneita, voisivat olla herätyksen välineitä eteenpäin viejiä. Se on yhtä mahdotonta kuin tulen kantaminen jääastiassa. Ja hän kirjoittaa tästä aiheesta hyvin vakavia ajatuksia. Ja nämä osuivat hyvin lähelle minua itseäni. Sinä, joka toisille puhut ja toisia opetat, kuinka on omassa elämässäsi? Kyllä me voimme puhua herätyksestä ja puhua, mikä estää. Mutta sitten sunnuntaina tulen siihen, mikä on se minun ja meidän kohdallamme yksilöinämme, että Herra voi viedä sille paikalle. Mutta jatkan nyt tästä edelleen. Tuo laulu soi mielessäni usein näiden viikkojen aikana. Rakkahin Jeesus, luokse saavun, kuunnellen hellää ääntäsi sun. Eteesi vaivun, tahtoosi taivun. Rauhasi anna syömeni mun. Kyllä mä haluaisin sen rauhan sydämeen, mutta en mä tahdo taipua Jumalan tahtoon. Ja sitä rauhaa voidaan saada. Sitten puhun tästä sielullisuudesta, joka valtaa. Ja se on Jumalan silmissä arvotonta. Rakkahin Jeesus, haltuusi annan itseni täysin johtoosi. Kaikkeni sulle, haavoitetulle, tahdon mä tuoda Jeesukseni. Ja nyt ne ensimmäiset askeleet tiellä hengelliseen herätykseen, niiden täytyy alkaa Herran huoneesta seurakunnasta. Emme me missään näe sellaista raamatusta, että se lähtee tuolta jotenkin salaperäisesti. Se lähti, kun Jumala helluntaina valtasi omansa. Pyhä henki tuli, minkä vuoksi pyhä henki täytti heidät ylitse vuotavasti. Opetuslapset olivat uudesti syntyneitä helluntaina. Sitä voisimme puhua, pitää raamattu tunnin, se on aivan selvä asia, ei Jumala käyttänyt jumalattomia. Mutta heidän täytyy tulla sille paikalle, jolloin he välittivät sitä eteenpäin. Sen täytyy alkaa siellä. Mitä meidän pitää tehdä? Eräs valtiokirkkoon kuuluva sisar vuosia sitten sanoi minulle, kun hän sanoi, että hän kokee Jumalan sanasta, että minun pitää mennä kasteelle. Niin tämä ammattiteologi oli sanonut, että sinä joudut omien tekojen tielle, jos sinä menet kasteelle. Ei sinun tarvitse tehdä mitään. Pysy siinä kutsumuksessa, missä olet. Jos et ole ympärileikattu, niin älä pyri ympärileikattuksi. Hän otti tuon sanankohdan. Toisin sanoen, jatka vain tottelemattomuutta. Ei mitään kastetta, eikä sellaista. No se on vain yksi osa näistä. Mutta sen täytyy alkaa Herran huoneesta, Jumalan seurakunnasta. Hesekielin kirja 9:4. Siellä Herra sanoi Jumalan miehelle, kierrä kaupungin Jerusalemin läpi ja tee merkki niiden miesten otsiin, jotka huokaavat ja valittavat kaikkia kauhistuksia. Mitä sen keskuudessa tehdään? Ja niille toisille, hän sanoi, minun kuulteni, kiertäkää kaupungin läpi hänen jäljessään ja surmatkaa. Älkää säälikö, älkääkä armohtaku, mutta älkää koskenu kenenkään, jolla on otsassaan merkki, ja aloittakaa minun pyhäköstäni. Se alkaa aina pyhäköstä. Ja silloin kun Jumalan tuomiot käyvät seurakunnan yli, murheellista on, että silloin on niitä, jotka jäävät pois. Mutta ne, joiden otsissa on merkki, niiden kohdalla, sieltä se alkaa, Kristuksen ruumis. Ja tuossa eilen tänne lähtiessäni osui käteeni monista, jonka olin ottanut Mauri Wikstenin kirjasta, kun on kysymys Kristuksen ruumiista, seurakunnasta, jota hän käyttää. Kuunnelkaapa tarkkaan, mitä hän puhuu. Hän puhuu henkikasteesta. Mikä se henkikaste on? Meillä on jokaisella oma mielipiteemme. Minä sydämestäni yhdyn siihen, mitä veli Wiksteen tässä kirjoittaa. Kun hän sanoo, puhuu näistä kirjassa Terveen opin pääpiirteet sivuilla 108 ja 109.
Mitä tarkoittavat apostolin sanat 1. Korintolaiskirje 12 ja 13? Sillä me kaikki olemme yhdessä, missä hengessä, kastetut yhdeksi ruumiiksi. Ei tässä sanota, että olette kastetut vedessä. Teidät on kastettu hengessä yhdeksi ruumiiksi. Hellun tai kokemus ei kasta sinua. He täyttyivät siellä siinä hengellä, mutta he olivat jo kastetut yhdeksi ruumiiksi. Ja niin se on myöskin Jumalan lasten kohdalla. Ilman pyhän hengen tuloa ihmiseen ei ole uudesti syntymistä. Ei ole osallisuutta Kristuksen ruumiiseen. Minä uskon siihen, mitä Raamattu sanoo. Ja Wiksteen jatkaa. Vertailemalla koko Uuden testamentin oppia pyhästä hengestä tullaan ainoaan käyttökelpoiseen ratkaisuun ja toteamukseen, että apostoli käytti sanaa kastettu esillä olevassa jakeessa yhdistämisen merkityksessä. Näin hän ilmaisi sitä pyhän hengen työtä, joka uskoon tulon hetkellä liittää ihmisen Kristuksen ruumiiseen, eli universaaliseen seurakuntaan, siihen Kristuksen ruumiiseen, johon kuuluvat kaikki riippumatta mihinkä paikallisseurakuntaan he kuuluvat tai uskon suuntaan. Ja niiden kanssa minulla on hengen yhteys, ekumenia, josta puhun myöhemmin. Sama henki, syntynyt, kastettu yhdessä hengessä, tullut tämän ruumiin jäsenyyteen. Tässä tämä sana kastettu yhdeksi ruumiksi, tätä se selvästi tarkoittaa, sanoi veli Wiksteen. Tämä näkökanta ei tee tyhjäksi sitä arvokasta oppia, joka kulkee nimellä paikallisseurakunta. Se on aivan eri asia. Raamatullinen seurakunta on kuitenkin vain uskovien yhteys, ja rajat kulkevat aina sydämen teitä, eikä ole maantieteellisiä, enempää kuin hallinnollisiakaan rajoja, jonkun pitäjärajojen mukaan. Ja tämän maailmanlaajuisen ekleesian uloskutsutun seurakunnan pää on Herra Jeesus Kristus. Yksi suuri ongelma tänä päivänä on, että Kristus syrjäytetään pään paikalta ja päätön ruumis yrittää tehdä monenlaista. Tähän palaan jollakin tunnilla. Ja näin, kun pää antaa määräyksiä ja ruumiin jäsenet toimivat, ne ovat kaikki sitä hengellistä karismaa ja armoitusta, mikä kullakin jäsenellä on. Se on hengen ilmi tulemista jäsenten kautta. Ja nyt on tämä, johon palaan myöhemmin. Että kun saataisiin ne hengelliset armoitukset rajoitettua johonkin määrättyyn, niin niistä on sellainen kyky tai sellainen lahja. Mulle on annettu tässä on se lahja. Se on se kyky. Mulla on lahja parantaa sairaita. Jos sulla on sellainen päästä erotettu kyky parantaa sairaita, minä vien sinut vaikka Iisalmen sairaalaan. Siellä on paljon niitä, joita sinä voit parantaa. Tähän palaan myöhemmin. Se kyky ei ole päästä erotettu, vaan silloin ja siinä tapauksessa, ja joita Jumala voi käyttää, silloin kun pää päättää parantaa sairaan, hän toimii jonkun jäsenen kautta. Ei koskaan se pää itse päätä. Ei jonkun teologian pohjalta tai jotain muuta. Se on vain kuollutta oppia. Me tarvitsemme elävän Jeesuksen. Ja nämä asiat kuuluu jotain. Ihan viimeksi luen tässä, olen pannut vähän lihavalmaalla muistilappusella, mutta tietysti kun näitä lahjoja jaetaan kaikenlaisiin ryhmiin, niin hyöty on, että meillä palkatuilla teologeilla ei lopu aihetta opettaa. Niitä voidaan jakaa monenlaiseen. On sitä ja tätä ja tuota ja listoja. Joka uskon suunnalla on omansa ja sitten kokoonnutaan yhteen ja pohditaan näitä. Ja nyt uskon, että voin Jumalan sanan pohjalta sanoa, että Jumalan seurakunnassa, Kristuksen ruumiissa, ollakseen hengellistä, tulee kaiken täyttää tämä. Hän antaa hengen tulla ilmi esille jokaisessa jäsenessä yhteiseksi hyödyksi. Ja jos ei se elämän henki tule esille jäsenessä, se on kuollut jäsen. Tai se on kuivettunut oksa puussa, toinen kuva, joka otetaan irti ja heitetään tuleen. Elämästä on kysymys. Ei teorioista, ei opeista, mutta Jumalan sanan pohjalta me joudumme sitten
sanan julistajana purkamaan niitä vääriä käsityksiä. Hän antaa hengen tulla esille. Hengen ilmoitus oli vanhassa käännöksessä. Minä vähän en tiedä, mikä kumma ilmoitus se oli. Sitten katsoin alkukielellä ja kaikki englanninkieliset. Hän antaa hengen tulla ilmi. Millä tavalla elämän henki tulee tässä kädessä ilmi? Onpas sillä mahtava lahjakyky, sillä on lahja tässä, teitä opettaa tällä kädellä. Mun äitini sanoisi höpsis. Se käsky tuli täältä päästä nostaa se käsi ylös ja tehdä näin. Ja jos ei se pää anna käskyä, niin on jostain ihan muusta kysymys. Kaikessa, jokaisessa antaa tulla ilmi. Silloin ei ole eroa hengellisen ja karismaattisen välillä. Tähän palaan myöhemmin. Kaikki aito hengellinen on karismaattista. Ja sitten katsomme jollain tunnilla, mitä se karismaattisuus todella on. Sillä tässä on menty pahasti harhaan. Niin kuin sanoin tuosta, kun jäsen voi liikkua, niin joidenkin sähköimpulssien avulla voidaan saada käteen tai jalkaan jotain tuollaisia. Ja mäkin ollut kokeissa, kun on monenlaisia sairauksia mullakin, niin sairaalassa laittovat sitten tuonne jalkaan semmoisen sähköjutun, ja kun jalka meni tuolla tavalla, ja palaan tähän myöhemmin. On ikävää, että Jumalan seurakuntaan on ujuttautunut monenlaisia sähköimpulssien välittäjiä, mutta se ei ole elävää henkeä, se on jotain muuta. Mutta nyt lopetamme tähän, ja sitten katsomme, miten me jatkamme.